Joo, terve kaikille ja hyvää iltaa omasta puolestani. Ja niin kuin Atte tuossa totesi, niin aika etämeiningeissä ollaan ja todistetaan sitä digitalisaation ihmettä, joka tietysti osaltaan ruokkii meitä kyberyhtiöitä. Kun digitalisoidaan, niin on syytä pitää huolta, että systeemit ja järjestelmät toimii ja ovat suojattuja. Ja se on tietysti sitä, mitä me kaikki kyberyhtiöt ollaan tekemässä. Lähdetään rullaamaan niksua eteenpäin ja ollut tapana näissä kyberilloissa lähteä sinällään kohtuu perusteista liikenteeseen, koska oletus on, että mukana on varmaan ihmisiä, jotka eivät ole niksua välttämättä aikaisemmin seuranneet, niin saavat he myös paketin siitä, mitä olemme ja mitä olemme tekemässä. Oma nimi on tosiaan Petri Kairinen, on Nixun toimitusjohtaja, 7 vuotta toimitusjohtajana ja 14 vuotta kaiken kaikkiaan yhtiössä. Ja ollut mielenkiintoinen matka sieltä 10 tietoturvakonsultista nyt tähän noin 400 hengen yhtiöön ja kertoo siitä kyberturva-alan kasvusta matkan varrella. Käsittelen 3 teeman kautta aihetta, eli kyberturvamarkkinaa, sitten Nixu yrityksenä ja sitten tietysti, että miksi kannattaisi sijoittaa Nixuun. Ja jos nyt lähdetään ihan näihin uutisiin, jotka tietysti on kaikkien kännykän näytöllä varmaan tänä päivänä, ei voi puhua näistä tietokoneen ruudulla, vaan kännykän näytöllä. Ja tänä koronavuonnakin tai viime koronavuonnakin niin kyberturvatapahtumia on ollut varmasti aivan riittävästi sekä Suomessa että maailmalla. Ja tämä on tietysti hyvin oireellista tästä lisääntyvästä digitalisaatiosta. Mitä enemmän yhteiskunta digitalisoituu, sitä haavoittuvammaksi se muuttuu kyberturvauhille ja kyberriskeille. Ja tämä on se syy, miksi tietysti kyberturvayhtiöiden kasvu nähdään sellaisena kuin mitä Atteesta tuossa kuvasi. Eli tekemistä kyberyhtiöillä kyllä varmasti riittää. Suomalaisista iskuista tämä Vastaamon keisi, missä Nixukin oli tekemässä tietomurtojen tutkintaa tuossa vuoden loppupuolella, niin oli hyvä esimerkki siitä, miksi tietoturvan ja kyberturvan rooli on niin merkittävä. Tavallaan monella, varsinkin keskikokoisella yhtiöllä, niin sanotaanko näin, että asioiden hoitaminen on ollut ehkä vielä vähän vajavaista, ja se on se syy, että digitalisoidaan ensin ja sitten mietitään kyberturvaa vasta myöhemmin. Ja sitten jäljet on sen näköisiä. Ja tämä on ehkä myöskin asia, mikä on hyvä hahmottaa tässä niin kuin koronapandemian yhteydessä. Eli kuten Atte sanoi, niin Nixullakin vähän kasvuhaasteita viime vuonna, ja yksi syy oli tietysti se, että koronapandemia aiheutti markkinoilla aikamoisen jarrutuksen, ja vaikka monet digiyhtiöt on porskuttaneet ja rakentaneet digiyhteyksiä, niin tietoturva, kyberturva on kuitenkin riskienhallintaa, ja valitettavasti riskienhallinnasta voi myös säästää, kun taas sitä niin kuin liiketoiminnan enabloinnista ei voi säästää. Ja se, mitä itse sanon, on se, että niin kuin riskienhallinnasta voi säästää hetken, mutta siitä ei voi säästää loputtomiin. Eli jos rakentaa omaa liiketoimintaansa digitalisaation päälle, kuten Vastaamo esimerkiksi teki, niin jossain kohtaa se lasku tulee maksettavaksi, kun se tulee maksettavaksi konkurssin muodossa niin kuin Vastaamolla, tai sitten se tulee maksettavaksi jossain kyberturvayhtiöiden laskussa käytännössä. Ja tämä on vakaa usko minulla edelleen tulevaisuuteen, eli sitä korjausvelkaa kyberturvan osalta on tosi paljon markkinassa ja tekemistä riittää. Ja ne hyökkäykset on tällaisia niin kuin Vastaamon keisin tyyppisiä, keltaa kyberrikollisten toimintaa, ja sitten ihan tähän jenkkiläiseen isoon incidenttiin, jossa on murtauduttu tämmöisen supply chain hyökkäyksen kautta erinäköisen toimijoiden palveluihin, mukaan lukien tietoturvayhtiöt, Microsoft ja muuta. Ja tässä on tietysti valtiollisesta vakoilusta kyse, ja nämä on niin kuin tietysti astetta paljon vakavampia uhrien kohdalle joutuneeksi, mutta sitten taas toisaalta yksittäisen yrityksen riski joutua kärsimään tällaista on ehkä avistuksen pienempi kuin sitten kyberrikollisten kohdalla. Mutta joka tapauksessa markkinassa tapahtuu ja paljon murtoja on liikkeellä. Ja se, mikä markkinaa ajaa, on oikeastaan asiat, mitä Atte tuossa jo aikaisemmin käsitteli, niin en mene niin isommin kiinni. Eli digitalisaatio, kyberrikollisuuden kasvu digitalisaatiosta johtuen ja sitten regulaatiolainsäädännön kehittyminen. Nixun näkökulmasta tämä kyberturvapalvelumarkkina on siinä mielessä hirveän mielenkiintoinen, että se on vahvasti kehittyvä, se on pirstaloitunut markkina, mutta ei ole selkeää markkinajohtajaa vielä Euroopassa. Eli on paljon kansallisesti toimivia yhtiöitä, pieniä yhtiöitä, jonkun verran rajoja ylittäviä yhtiöitä, mutta semmoinen selkeä markkinajohtaja puuttuu. Ja tämä on se, mihin Nixu tähtää, mihin positioon Nixu pyrkii omalla toiminnallaan. Ja yleisesti ottaen viime vuosi tietysti oli pandemiasta johtuen, niin hidasti markkinan kasvua, mutta markkinatutkimustalot arvioivat, että kasvu kiihtyy taas vuonna 2021.
enemmän. Ja Nixun rooli tässä kaikessa on se, että me pidämme digitaalisen yhteiskunnan toiminnassa. Me ollaan semmoinen pelirakentaja siellä teknologiayhtiöiden ja asiakkaiden välissä ja pidetään huoli siitä, että ne teknologiat saadaan käyttöön, prosessit jalkautuu, ihmiset tietää, mitä ne tekee ja niistä oikeasti saadaan hyötyä irti. Ja tämä on ehkä sellainen kyberturvamarkkinassa lisääntyvä suunta, ainakin jos erilaisia tutkimuksia lukee, niin siellä todetaan, että teknologia itsessään ei ole autuaksi tekevä asia enää, eikä se ole koskaan ollutkaan, mutta vielä vähemmän tulevaisuudessa. Enemmän ja enemmän tarvitaan sitä asioiden sitomista yhteen, linkitystä bisnestavoitteisiin ja sitä, että ne saadaan oikeasti käyttöön ne ratkaisut mitä, ja toimintatavat. Ja se on juurikin se, mitä Nixu tekee. Ja meidän suhdehan teknologioihin on sellainen, että meillä ei ole omaa R&D:tä, eli emme rakenna omia teknologioita, ei meillä ole isoja R&D-kustannuksia, mutta sen sijaan valitsemme markkinasta sitten kulloinkin parhaat teknologiat ja pyrimme soveltamaan niitä asiakkaiden toimintaa. Asiakkaina pääasiassa suuryrityksiä ja tällaista top mid market -yrityksiä. Suomen top 100 yrityksistä 60% on Suomen Nixun asiakkaita jossain muodossa. Noin 400 henkilöä ja toimipisteet Suomessa, Ruotsissa, Alankomaissa ja Tanskassa, joita me nähdään niin kuin tuolla myyntimarkkinoinamme. Ja sen lisäksi Romaniassa meillä on tämmöinen nearshoring-lokaatio. Ja tuolla pylväät vasemmalla kertoo tuosta meidän kasvusta, ja kasvuhan on ollut varsin vauhdikasta tuohon viime vuoteen asti, joka oli sitten matalamman kasvun vuosi, mutta edelleen kuitenkin kasvuvuosi. Ja samaan aikaan, kun tuota kasvua ollaan tehty, niin ollaan pyritty määrätietoisesti suuntaamaan meidän liikevaihtoa pois tuollaisista konsultointipalveluista. Tai sanotaanko näin, että pyrimme kasvattamaan konsultointi- ja projektipalveluita, mutta yhä enemmän haluamme jatkuvia palvelusopimuksia ja erityisesti tällaisia hallinnoituja tietoturvapalveluita, managed service-sopimuksia, joissa tietysti hyvä on se asiakaspito ja mahdollinen skaalautuvuus asiakasmassan kasvaessa. Ja näissä meidän strategisissa tavoitteissa, mitkä ovat olleet itse asiassa listautumista lähtien hyvin samat, niin ollaan onnistuttu kyllä mielestäni varsin hyvin. Eli meidän kansainvälinen liikevaihto on kasvanut ja on nykyään noin 40% Nixun liikevaihdosta ja 4 markkina-alueella ja asiakastoimiksiantoja yli 20 maassa. Ja asiakastyytyväisyys on myöskin perinteisesti korkea Nixulla. Tuo Net Promoter Score-mittari viime mittauksissa oli 57, mikä on jo ihan hyvä mittatikku asiakastyytyväisyyteen. Ja ylipäätään meidän asiakaspito on varsin hyvää. Eli kun yleensä päästään johonkin asiakkaaseen sisään, niin yleensä siellä tekemistä riittää. Ja hyvin harvoin meitä sieltä vaihdetaan pois sellaisenaan. Eli joskus voi olla, että asiakas luopuu jostain toiminnoistaan meidän toimintamaassa tai ajaa omaan toimintaansa alas, niin silloin asiakkuus saattaa loppua. Mutta muussa tapauksessa hyvin harvinaista. Yleensä kun asiakkaaseen päästään, niin siellä jatketaan. Ja tässä vielä tämmöinen kasvutarinan kertaus eli 2013, joka oli ehkä sellainen niin kuin alkusoitto tälle nykyiselle kasvutarinalle, missä ollaan menossa, niin mikä oli henkilöstöluvut silloin, toi tumman vihreä turkoosi tuossa välillä ja sitten 2020-luvut henkilöstön osalta liikevaihto jatkuvista palveluista 1,8 miljoonasta vajaaseen 20 miljoonaan ja sitten kansainvälinen liikevaihto vajaasta miljoonasta tuonne yli 20 miljoonaan. Eli nimenomaan näillä kahdella isolla mittarilla, miten kasvamme Suomen ulkopuolelle ja miten rakennamme jatkuvia palveluita, niin siinä ollaan edistytty hurjasti. Tekemistä toki on edelleen paljon, mutta ollaan menty kova vauhtia eteenpäin. Ja tämä kasvutarina tietysti kiteytyy tähän meidän visioon. Käytän tuossa X-lukua tuon viimeisen vuoden kohdalla, eli mehän tultiin ulos meidän kasvuambitiolla tuossa 2019 H2, ja siinä oli tämmöisiä ajatuksia siitä, mitä se meidän kasvu voisi olla, ja silloin taidettiin vähän niin kuin paaluttaa, että se on 2024, milloin ne tavoitetasoihin niin tähdätään. Nyt korona aiheutti sen, että me pistettiin meidän kasvuambitio hetkeksi parkkiin ja seurailemme tilannetta ja tarkoitus on, että tänä keväänä pyritään päivittämään se kasvuambitio ja tavoitetasot siinä kohdalleen, jolloin ehkä tuo vision saavuttamisvuosi, viimeinen vuosi tuolla on sitten X tällä hetkellä. Mutta ehkä oleellista on ymmärtää tuossa meidän visiossa tuo kaksiosainen tavoite, eli haluamme olla paras työpaikka kyberturva-ammattilaisille, mikä on tietysti edellytys sille, että asiakkaat luottaa meihin, asiakkaat haluaa meidät ratkaisemaan ongelmiaan. Ja sitten se kaupallinen tavoite on Pohjois-Euroopan alueella, mikä me ymmärretään Alppien pohjoispuolisena Eurooppana, niin halutaan olla ykkösvaihtoehto
yritysten digitaalisen liiketoiminnan kyberturvapalveluille. Eli kun yritykset digitalisoi liiketoimintaansa, niin me oltaisiin se heidän valintansa tämän kyberturvan tuottamiseksi näihin palveluihin. Se on se meidän tavoite. Ja me uskotaan, että me joko saavutetaan molemmat tavoitteet tai ei kumpaakaan noista tavoitteista. Eli parhaalla henkilöstöllä me voimme saada parhaat asiakkaat. Jos meillä on parhaita asiakkaita, niin parhaat ihmiset haluaa työskennellä meille. Ja kaiken kaikkiaan me nähdään tämä meidän kasvupolku tällaisen kolmen askeleen kautta, jossa nyt tosiaan ollaan tässä keskimmäisessä askeleessa. Eli kasvetaan, mutta vahvistetaan samalla sitä meidän rakennetta ja manniksua. Ja sitten ajatuksena on tietysti se, että jossain kohtaa, kun markkina on siinä moodissa, että tällainen land grab-vaihe päättyy, niin me pystytään saamaan tehokkuus sieltä Vanniksu-platformissa sitten. Ja tosiaan tuolla myöskin X kertomassa, että vuosiluku ei ole lyöty tällä hetkellä lukkoon, mihin vuoteen tähdetään. Ja se, että miksi tavallaan on tämän tyyppinen kasvustrategia, jossa nyt voimallisesti haetaan nimenomaan sitä kasvua ja markkinan valtausta, niin ehkä yksi syy on se kultakuume-ajattelu vähän, missä tuossa Atte totesi, eli markkinaan investoidaan tällä hetkellä voimakkaasti, ja samaan aikaan digitalisaatiossa tehdään niin paljon, että se investointitarve kyberturvalle kasvaa koko ajan siellä asiakkaissa, jolloin se meidän logiikka on se, että nyt tässä kohtaa kannattaa paaluttaa itsensä mahdollisimman moniin asiakkaisiin, mielenkiintoisiin asiakkaisiin, päästä sinne tekemään asioita, päästä rakentamaan luottamusta, ja sitten vääjäämättä näiden asiakkaiden kyberturvapudjetit lähtee kasvuun tässä tulevina vuosina. Tai ne kasvaa tietysti koko aika, mutta se kasvu tulee jatkumaan pitkään, ja todennäköisesti se kasvu vielä tulee kiihtymään tulevina vuosina. Ja tavallaan ne toimijat, jotka siellä nyt ovat paaluttaneet asemansa, ne toimijat, jotka nyt ovat niitä luotettuja toimijoita, niin tulevat sitten täällä 2020-luvun loppupuolella sitten todennäköisesti olemaan niitä, jotka sitten kantavat hedelmää sitä kasvusta myöskin. Eli tässä kohtaa kannattaa ottaa markkinaa haltuun, kannattaa konsolidoida markkinaa, jotta sitten pääsee nauttimaan niistä kasvusta myöhemmin. Ja totta kai tämä sama asia on tarkoittanut sitä, että meidän kannattavuus ei ole optimaalinen, ja se on niin kuin tiedostettu ratkaisu myöskin. Eli tässä vahvista ja kasvata vaiheessa me panostamme sieltä käyttökatteesta siihen kasvuun. Eli käytännössä niin kuin tehdään investointia ulkomaiden markkinoihin, rakennetaan siellä brändiä, rekrytoidaan ihmisiä, rakennetaan sitä asemaa, mikä meillä väistämättä on huonompi noilla ulkomaan markkinoilla kuin Suomessa, ja tämä maksaa rahaa. Ja kun sitten taas meillä täytyy olla siellä pohjalla se operatiivinen kannattavuus, jotta kun tavallaan niin kuin voimakkaan kasvuvaihe päättyy, niin me pystytään hakemaan sieltä se kannattavuus ja tehot ulos siitä yhtälöstä. Tässä kohtaa täytyy muistuttaa, että missään tapauksessa emme ota asiakkaita niin kuin hinnalla millä hyvänsä, eli emme polje hintoja, pyrimme saamaan premium-hinnan aina meidän palveluista. Ja sama juttu sitten palkkauksen kanssa. Eli haluan olla paras työpaikka, mutta se ei tarkoita, että me välttämättä ollaan paras palkanmaksaja, vaan meidän täytyy pitää se palkkojen ja hintojen suhde joka paikassa hallinnassa, koska se antaa meille sitten se investointivaran siihen kasvuun ja kansainvälistymiseen ja meidän kasvuaihioihin. Ja käytännössä nyt sitten, jos miettii, että tästä eteenpäin ja tähän astikin, niin avaimet onnistumiseen meidän strategiassa on itse asiassa hyvin samanlaisia. Eli käytännössä se, mitä me tarvitaan onnistumiseen, on se, että ensinnäkin meillä on ne huippuosaajat. Me pystytään saamaan heitä taloon, me pystytään pitämään heidät talossa ja me pystytään kouluttamaan uusia huippuosaajia. Se on totta kai tällaiselle palveluyhtiölle, oli sitten ihmispalvelusta tai teknologiapalvelusta kyse, niin kuitenkin ne huippuosaajat tarvitaan. Asiakasläheisyys on meille selkeä kilpailukykyvaltti. Meidän täytyy olla lähellä niitä meidän asiakasorganisaatioita, asiakasorganisaation päättäjiä. Ja meidän täytyy rakentaa sitä suhdetta ja luottamusta näihin asiakkaisiin. Se on myös syy, miksi meidän tavallaan markkina on niin kuin rajattu näihin neljään geografiaan, missä me nyt toimitaan. Eli niissä me pystytään rakentamaan sitä asiakasläheisyyttä. Ja sitten taas maailmalla, jos toimittaisiin pistemäisiä projekteja sinne sun tänne, niin sen luottamuksen ja suhteen rakentaminen on paljon vaikeampaa. Ja sitten ne kaksi tavallaan niin kuin isoa näiden päälle rakentuvaa muutosasiaa on se kansainväliset markkinat. Ja ne, jotka Nixu ovat pidempään seuranneet, niin tietävät, että meillähän Suomi on se meidän vahva markkina, jossa me tehdään hyvää tulosta. Ja sitten taas kansainvälisillä markkinoilla ollaan kasvettu yritysostoilla ja ollaan rakennettu organisaatio siellä. Ollaan rakennettu integroitua organisaatiota, mutta se tavallaan niin kuin kannattavuuden saaminen noista kansainvälisissä markkinoissa on ollut vielä sanotaanko, että ei riittävää. Ja se onnistuminen siellä, se tavallaan niin kuin maturiteetin kasvattaminen ja kannattavuuden löytäminen siellä on se meidän tietysti yksi erittäin olennainen asia.
Ja sitten toinen neljäs asia on ne meidän hallinnoidut tietoturvapalvelut, jotka viime vuonna oli 20 pinnaa meidän liikevaihdosta. Ja siellä merkittävämpänä palveluna meidän Cyber Defense Center, joka on tietomurtojen havainnointia ja tutkintaan liittyvä palvelu, jossa on 24/7 valvontakeskus muun muassa ja erinäköisiä teknologioita siellä taustalla. Ja näiden kasvu on ollut voimakasta. Nollasta lähdettiin liikkeelle vuonna 2015 ja edelleen sitä kasvua on tarvetta sille ja uusia palveluita tullaan tuomaan tuonne hallinnointujen palveluiden putkeen. Eli pyritään niitä rakentamaan. Ja ne, jotka Nixonit on seuranneet tämän vuoden aikana, niin tietävät, että me tehtiin tuossa helmikuussa julkistettiin meidän organisaation muutosta, operointimallin ja johtamisjärjestelmän muutos. Ja ajattelin seuraavassa hiukan kertoa siitä, koska se on myös aika olennainen asia näiden avaimien löytämiseen ja onnistumiseen. Mulla ei ollut tapana yleensä hirveästi organisaatiota kuvata, koska se ei ole useinkaan yhtiön toiminnan kannalta hirveän merkityksellistä. Mutta ehkä tässä kohtaa on hyvä selittää, että mitä me haetaan. Meillä oli edellinen organisaatio oli vuodelta 2017, jolloin me oltiin vasta aloitettu kansainvälistyminen. Ja tämä organisaatiomalli oli hyvin maavetoinen. Eli meillä oli kussakin maassa oma organisaatio, jossa oli sekä myynti että toimitusvastuu. Eli liiketoimintayksiköitä ja myynti kussakin maassa. Ja niin kuin totesin, näiden markkinoiden maturiteetti oli hyvin erilainen. Eli Suomi oli selkeästi vahvin sekä bränditunnettuuden että laajuuden ja skaalan vinkkelistä. Ja sitten muissa maissa oli selkeästi pienemmät organisaatiot. Ja tämä johti siihen, että meillä usein oli haasteita niin kuin tuon utilisaation eli käyttöasteen hallinnan kanssa. Eli me saatettiin suboptimoida eri siiloja. Eli jossain maissa palkattiin osaajia oman maan tarpeeseen, mutta sitten kun niitä ei ollutkaan siellä enää käyttöä, niin me oltiin huonoja hyödyntämään näitä ihmisiä muissa markkinoissa. Samaan aikaan sitten me myytiin paikallisille asiakkaille ehkä vähän liikaa vain sitä oman maan toimitusorganisaatiota, eikä kyetty myymään sitä koko Nixon 400 hengen organisaatiota. Ja tätä analysoitiin tuossa koronavuoden aikana aika voimakkaasti, ja sen lisäksi havaittiin, että nyt meillä on Perfect Storm hakea jonkinnäköistä muutosta tähän malliin. Aika paljon tehdään töitä etänä tällä hetkellä, käytännössä kaikki työ tehdään etänä, jolloin se, että onko se asiantuntija sitten Helsingissä vai Tukholmassa vai Amsterdamissa vai tuolla Kööpenhaminassa, niin silloin loppuimme aika vähän merkitystä asiakkaille. Ja tämä johti siihen, että me synnytettiin nyt tämä Better Together-toimintamalli, jossa haetaan sitä, että ollaan yhdessä ja olemme parempia monellakin osa-alueella. Ja tässä ajatuksena on nimenomaan se, että meillä on edelleen tällaiset client experience-organisaatiot, joka on tuo isoin ylinpallo, ja sen sisällä maakohtaiset myynnit ja tämmöistä asiakasluottamusta synnyttävät konsulttiorganisaatiot. Mutta meidän toimituskyky on jaettu kahteen isoon liiketoiminta-alueeseen, josta expert services koostuu sitten konsulttiosaamisesta, konsulttipalveluista ja managed services hallinnoista palveluista. Ja tällä haetaan nyt kahta tai oikeastaan kolmea isoa asiaa. Client experiencein tehtävä on rakentaa sitä asiakasläheisyyttä, rakentaa sitä luottamusta asiakkaisiin. Expert services rakentaa sitä parasta työpaikkaa niille huippuasiantuntijoille, että heillä on se oma riittävä massa niitä tietyn erikoisosaamisalueen ihmisiä. On ne sitten eettisiä hakkereita, on ne tietomurtojen tutkijoita tai sitten liiketoiminnan jatkuvuussuunnittelukonsultteja, niin heillä on semmoinen vertaisryhmä kaikissa maissa ja se on rajat ylittävä tiimi. Se eivät ole sidottuja yhteen rajaan. Ja sitten manager-palveluiden puolella, hallinnoitujen palveluiden puolella saadaan tehokkaita yhteisiä platformeja käyttöön. Rakennetaan sitä palveluorganisaatiota maailmanluokan palveluorganisaatioksi niin kuin yhdestä lähtökohdasta eikä lukuisista eri siiloista. Ja asiakkaille tietysti pyritään rakentamaan se yksi Nixu-näkymä näistä eri osa-alueista. Kukin tulee omilla vahvuuksillaan siihen ja sitä kautta saadaan kokonaisuus hyväksi. Ja sitten Market Expansionin tehtävä on tuoda meille uusia perheenjäseniä, eli jatkaa yritysostoja ja Labsin tehtävä synnyttää uusia asiakaslähteisiä palveluita ja tunnistaa muuttuvia asiakastarpeita ja rakentaa niitä. Ja tämä uusi toimintamalli on semmoinen keskeinen enableri siihen, että me saadaan se kansainvälinen läpimurto tehtyä paremmin. Me puretaan niitä siiloja, mitä meillä on ollut. Me voidaan toimia asiakkaille 400 hengen organisaationa kussakin maassa ja myydä heille kuitenkin niin kuin paikallisella kielellä, paikallista osaamista, mutta sitten se toimituskyky tulee paljon laajemmasta joukosta. Ja mä uskon, että tämä on niin kuin omiaan auttamaan siihen kasvun ja kannattavuuden haasteisiin näissä kansainvälisissä markkinoissa. Ja samaten tietysti siihen hallinnotujen palveluiden
niin kuin jatkuvaan kasvattamiseen ja tehostamiseen. Eli hyvin olennainen muutos, josta nyt tietysti ei ole tavallaan lyhyellä tähtäimellä, tämä ei tuo mitään, mutta H2 osalta niin uskon jo, että tällä aikaa on selkeitä vaikutuksia, kun tähän toimintamalliin saadaan siirryttyä tämän kevään aikana lopullisesti, niin tämä tuo meille selkeitä hyötyjä. Hyvä. Sitten muutama sana vielä Nixusta sijoituksena, niin tosiaan tuossa näkyy meidän sijoituskurssikäppyrä, ja niin kuin huomaatte, niin vähän vuoristorata on tässä pari viime vuotta ollut, mutta toki ollaan listautumista vielä edelleen aika hyvässä mallissa, ja tarvitaan sitä ETF:ää suunnilleen seurailla. On hyvä huomata, että me ollaan kasvuyhtiö, me emme jaa osinkoa näinä vuosina, vaan investoidaan se kasvuun, ja tuotto tulee markkina-arvon kehityksestä lähtökohtaisesti. Meillä on noin 4000 omistajaa, jossa on isoja institutionaalisia sijoittajia, jotka on pääasiassa Suomesta, jonkun verran ulkomaalaisia instikoita myöskin, ja pitkäjänteistä omistusta ja paljon niksulaisia myöskin sijoittajana, ja muun muassa meidän henkilöstörahasto Suomessa on määrätietoisesti ostanut niksuosakkeita jo muutaman vuoden ajan, ja on tuolla 2% omistusosuudella. Pyrimme sitouttamaan henkilöstöä osakeomistusten kautta myöskin niksuun, ja uskotaan, että se on paitsi hyväksi yhtiöllä, niin se on myös hyvä sijoitus näille henkilöille itselleen. Itselläni on tuommoinen 0,5% suunnilleen osakeomistus, eli jotain vähän päälle 30 000 osaketta. Miten me nähdään Nixun sijoitus, niin kyberturvamarkkina on edelleen kasvava markkina. Mitä enemmän digitalisaatiossa tehdään asioita, niin sitä merkityksellisempää työtä tämä kyberturvatyö on. Ja sitä kautta Nixun tyyppisille toimijoille tulee varmasti aina olemaan töitä. Ja sen lisäksi markkinakonsolidaatio ja se Euroopan ykkös roolin hakeminen antaa meille niin kuin mahdollisuuksia kasvaa markkinaa nopeammin. Ja sillä tiellä me edelleen ollaan. Me nähdään, että kaikki aiheet meidän strategiassa pitää edelleen paikkansa ja siinä ei ole sellaisia isoja muutostarpeita. Uskotaan myöskin, että ollaan varsin hyvin hallinnoitu ja koko luokkaamme niin kuin kohtuullisen likvidi osake, eli tämmöiselle niin kuin yksityissijoittajallekin aika turvallinen sijoituskohde. Siinä vähän syvempää ja tietoa vanhoille Nixua seuranneille ja sitten pikaperehdytys Nixuun niille, jotka mahdollisesti eivät vielä ole meitä seuranneet. Kiitoksia omasta puolestani kaikille ja nyt taitaa olla vielä aikaa vähän kysymyksille. Oliko niin, että ottaa kysymyksiä tähän? Joo, kiitoksia Petteri. Täällä onkin tullut muutamia kysymyksiä, niin voidaan käydä läpi. Niin ensimmäisenä oli tuolla kysymysten kannattavuudesta, että kuinka hyvällä pohjalla teidän kannattavuus on? Että esimerkiksi loppuvuonna teillä oli hyvä kannattavuus ja tuleeko tämä jatkumaan? Joo, mehän ollaan tietysti tälle vuodelle annettu ohjeistus, että arvioimme kannattavuutemme parantuvan viime vuodesta. Ja toki viime vuonna niin kuin H1 kannattavuus oli koronasta johtuen vielä niin kuin heikko ja H2 niin kuin haettiin jo nimenomaan sitä kannattavuutta ihan monestakin syystä. Näkisin, että kannattavuus tänä vuonna tulee paranemaan. Nyt organisaatio-uudistus, niin kuin haasteet loppuvuonna monestakin syystä, niin johtaa varmaan siihen, että se kannattavuus on siellä niin kuin vuoden loppupuolella taas parempi, kun haetaan tämän uuden organisaatiomallin tehokkuutta. Mutta nyt käynnistellään kasvuinvestointeja ja haetaan voimakasta kasvua eteenpäin taas. Yes, sitten oli tullut tällainen, että eräs IT-konsulttiyhtiö on sanonut, ettei kannata laajentua kyberturvan konsultointiin, koska tällä alueella on muuta IT-konsultointia vaikeampi tehdä kannattavaa liiketoimintaa. Mitä vastaat tähän? Mukavaa, että IT-konsulttiyhtiöt tekevät tällaisia johtopäätöksiä. Toivoisin, että useampi IT-konsulttiyhtiö luopuisi yrittämästä. mutta joo, siis alueella on varmasti paremmat tuntihinnat kuin IT-konsultoinnissa, mutta volyymit on pienempiä. Ja se on varmaan nimenomaan se konsultin puolen haaste, että ei tällä alueella ei toimi se, että heitään 20 konsulttia asiakkaalle istumaan täyspäiväisesti ja laskuttamaan kaikki tuntinsa. Se ei vaan voi toimia. Toimiva liiketoimintamalli, ja se varmaan tekee perinteisille IT-konsulttiyhtiöille vähän vaikeaksi tulla tähän markkinaan. Meille se on taas etu, koska me ollaan totuttu siinä mallissa toimimaan, ja meillä on niin kuin ihan kannattava yhtälö olemassa. Eli kukin tehköön sitä, missä ovat hyviä, eikö vaan? Kyllä.
Sitten oli teidän hallinnoiduista palveluista kysymys. Ensinnäkin sitä, että pystytkö avaamaan, että paljonko tästä teidän Cyber Defense Center-toiminnasta tai liikevaihdosta tulee Suomen ulkopuolelta ja mitä toimenpiteitä se vielä edellyttää, että tämä teidän kyberturvavalvomo on relevantti Ruotsissa ja Tanskassa? Joo, ei olla avattu näitä niin kuin maakohtaisia lukuja, joten en lähde niitä avaamaan, mutta toki on niin kuin selvää, että valtaosa siitä tulee Suomesta, siitä CDC-liikevaihdosta. Ja samaan aikaan on hyvä muistaa, että meidän hallinnoitujen palvelujen liikevaihto ei ole pelkästään meidän Cyber Defense Center -liikevaihto. Eli meillä on erinäköisiä hallinnoituja palveluita myös täällä Detect and Response -alueella sekä niin kuin Ruotsissa että Tanskassa, jotka on sinällään eri palveluita kuin meidän niin kuin se Korea Cyber Defense Center. Tämän lisäksi me ollaan lanseerattu Identity and Access Management-palvelu, eli digitaalisen identiteetin hallinnoitu palvelu, ja tarkoitus on tuoda näitä lisää. Eli me ei ole sinällään niin kuin riippuvaisia pelkästään sitä CDC:stä tämän niin kuin hallinnoitujen palvelujen osalta, mutta samaan aikaan totta kai meidän täytyy saada meidän hallinnoitujen palveluiden stäkki kaikissa markkinoissa läpi. Ja tämä on juurikin se yksi syy, miksi me nyt organisoidutaan niin, että meillä on kaikki hallinnoidut palvelut on yhdessä liiketoiminta-alueessa, jotta siellä saadaan niin kuin fokusta paremmaksi. Sitten oli tullut kysymys vielä just näihin digitaalisen identiteetin liiketoimintaan. Että voisitko avata sen tai kokonaisuutta ja näkymiä, että täällä mainitaan, että olette useissa projekteissa mukana, esimerkiksi tämä Sisu ID, Sandbox of Trust-projekti ja Sitran IHAN-projekti. Niin näkyykö nämä vielä liikevaihto- ja tulosriveillä vai onko nämä enemmän tämmöisiä tulevaisuuden investointeja? No me tietysti nähdään, että digitaalinen identiteetti on aivan kriittinen osa digitalisoituvaa liiketoimintaa ja etenkin sitä, että se tehdään turvallisesti ja oikein. Eli tietoturvan ja yksityinen suojan ja digitaalisen identiteetin leikkauskohdassa on se paikka, missä Nixu toimii, ja tämä on niin kuin tosi olennaista. Ja noissa kaikissa projekteissa ollaan mukana, joissa on jopa vähän niin kuin synnyttäjinä ja tällä hetkellä varmaan tulosvaikutus on vielä rajallinen, eli enemmän on niin kuin kokeiluprojekteja ja hankkeita, mutta samaan aikaan niin kuin siellä koetellaan teknologioita, joita sitten viedään myös asiakkaille asiakasprojekteihin, ja toisaalta ollaan niitä edelläkävijöitä, mitä me halutaan tässä markkinassa olla. Eli tietysti toivon, että tulevaisuudessa nämä tuo enemmän liikevaihtoja tuloja, mutta tällä hetkellä vielä se niiden vaikutus on rajallinen. Sitten vielä voisi viimeisenä kysymyksenä kysyä näistä valvomopalveluiden kilpailutilanteista. Tuntuu, että kaikki markkinatoimijat haluaa jonkunlaista havainnointi- ja reagointipalvelua tarjota, niin miten näet sen kilpailukentän siellä? Kilpailua toki on ja kaikki sitä haluaa tarjota, ja hyvä niin, koska sitä havainnointikykyä on aivan liian vähän. Niin kuin yrityksillä on aivan liian vähän havainnointikykyä ja sellaisillakin asiakkailla, missä me tarjotaan meidän CDC-palvelua, niin eihän missään tapauksessa koko asiakkaan ympäristö on vielä sen meidän havainnointipalvelun piirissä. Eli ne on vielä niin kuin rajallisia skouppeja ja tässä on niin kuin tekemistä. Ja samaan aikaan me tietysti reagoidaan siinä, että me liikutaan pidemmälle, me liikutaan IoT-maailmaan, me halutaan olla teollisuuden laitteiden havainnoinnissa kiinni ja näin. Eli pyritään olemaan aina askel pidemmällä niissä osissa, mitkä sitten muuttuu bulkiksi ja kommoditisoituvat. Siinä oli kysymykset tältä erää. Kiitos Petri kovasti osallistumisesta ja vastauksista kysymyksiin. Hyvää illan jatkoa. Hyvää illan jatkoa teille ja kiitoksia kaikille kuulijoille. Terve. Sitten vielä lyhyt katsaus Nixuun analyytikon näkökulmasta. Tosiaan Petrillä olikin jo laaja esitys Nixusta tuossa taustalla, mutta jos ihan lyhyesti muutama plussa ja miinus, niin tykkään siitä, että Nixulla on ollut tuo vaikea vaihe tuossa nyt sanotaan se viimeisen puolitoista vuotta, kun kasvutarina ajoi vähän seinään. Nyt sitä on sulateltu, kannattavuusperusta on korjattu kuntoon ja sieltä rupeaa pikkuhiljaa taas se kasvutarina kuoriutuu alta. Ja siihen nähden tuo osakkeen arvostus ei vielä hirveän pahalta näytä. Sen lisäksi strategiassa on hyvä, että pyritään investoimaan näihin jatkuviin palveluihin, millä sitten onnistuessa se asiakaspito on hyvä ja sillä saadaan myös skaalautuvuutta tähän ihan perinteiseen konsulttibisnekseen. Sen lisäksi Nixussa on juurikin tämä, että siinä ei tarvitse sinänsä ottaa teknologiariskiä, kuten näissä kyberturvan tuoteyhtiöissä, vaan sitten Nixu voi itse palveluyhtiönä hyödyntää markkinoiden parhaita teknologioita kullakin hetkellä. No sitten miinuspuolella, niin kuin tuossakin mainittiin, niin kansainvälistyminen ja
Kasvupanostukset tulee näkymään vielä kannattavuudessa lähivuosina, että ei ole luvassa osinkoja ja todennäköisesti tulos pysyy melko alhaisella tasolla lähivuosina vielä. Ja sen lisäksi, niin kuin historiassakin on hieman nähty, että näihin yritysostoihin, mitä kansainvälisesti on tehty, niin liittyy myös riskejä ja kaikki ei aina mene putkeen, niin se matka voi olla myös jatkossakin kuoppaista. Ja sen lisäksi, niin kuin mainittu, niin palveluyhtiö niin ei ole sitä samanlaista tuoteyhtiöiden räjähtävää skaalautumismahdollisuutta, jos toiminta lyö rajusti globaalisti läpi. Mutta kaiken kaikkiaan, niin tällä hetkellä Nixu on nyt lähdössä takaisin kohti sitä kasvupolkua. Ja kyllä tässä, niin jos lähivuosina yhtiö karkeasti siihen 10-15% organisen kasvu-uralle takaisin pääsisi, ja toi liikevaihtokerroin, joka nyt näyttää ihan kohtuulliselta, niin pystyisi edes vakiona, niin siitä voi esimerkiksi sitä maltillista tuotto-odotusta lähteä maalailemaan. Tämä lyhyesti Nixusta.